Nyt siellä sitten Kaasinen rauhoittaa Olsenbrygliä ja sieltä lähdetään jälleen rakentamaan. Nyt tulee se nummelinmainen avaus, kun Perhonen ampuu sieltä räpyläkulmasta yli. Olipa loistava avaus. Näin saadaan sitten hyökkäys Gladiator päätyy, Silvennoinen jättää Malmstedille. Olipa Pennaselta näppärä yritys. Gladiatoreille tulossa jää. Siellä niin sanotusti Sepän mummopyörään laitettiin tikkua pinnojen väliin ja Seppä siinä kaatuu ja näin. Toistavasti painetta, purku ja nyt tulee sitten Hämäläiselle aika kova moka. Nyt siellä on yksi vastaan yksi tilanne ja siellä harmittavasti Sairanen, joka johtaa Gladiatorsin pistepörssiä, painaa kauden 10. maalin alivoimalla. Siinä nyt Hämäläisellä hieman kiekko pomppii lavassa ja olipa antikliimaksinen. Paine kuitenkin jatkuu. Nyt Laherampo painaa sitten suoraan Riitasuolle. Riitasuo lähtee haastamaan. Pikku tämmönen säbäränne tuolta jaloista, mutta Sissonen on hereillä. Ei pääse vanha kettu. Oho! Onko kuuni Riitasuo, kun ajoo siellä? Nyt sitten keräilee. Riitasuo ajaa jokaisessa kotimatsissa jonkun gladiaattorin kylmässä. Kyllä näin. Olsenbryg ottaa siellä jo jalkakiisseliä. Pikku koukku kyllä Olsenbrygi, en tiedä sitten. Kyllä, nyt siellä tulee sitten. Kato, täällä on. Onko Riitasuo ottanut kuunia sen, että siellä käydään? Oh, kato! Ja rangaistus se hakee sieltä. Taivaan sieltä rangaistus. Oi. Hakala toimittaa. Nyt on vauhtia jäällä siellä. Nyt siellä on Olsenbrygiläisten tilaa toimittaa loistavasti. Yrittäjä! On siellä! Oi, on se hyvä poika! Tukka tohtorissa käynyt Jere Riitasuo painaa sieltä päätyplankista kiekon sinne verkon peruspuolelle. Ja Sissonen on yllätetty ensimmäisen kerran tässä ottelussa. Siellä Coach Pekkala ottaa mä en muista riihuttaa hirveen monesti nähneeni ylivoimalla, mutta siellä Tono luottaa nuoreen soturiin ja se näköjään kannattaa sieltä kiekkoa liikkeelle. Nyt Hämäläisellä oli sen tilaa. Herranjumala, tuota ei kyllä varmasti Hämäläinen yrittänyt, mutta siitä ei varmaan ollut tarkoituksen mukainen, mutta melkein. Meillä on jo Kaasinen lyömässä Urhoa vastaiskuun. Nyt menemme jopa meikäläisen näköalueen ulkopuolelle siinä. Siellä käydään taistelua, siellä on jälleen kerran Riitasuo hämmentämässä. Kuuma matsi tulee. Ja siinä kiekkokin päätyy. Siinä on nyt on Rambo lahella tilaa laittaa tämmösen jäänuoli ja siinä ottaa! Manu Lähteenmäki ottaa uskomattoman patjaliimatorjunnan. Nyt olin kyllä aivan varma, että se on 2-1, mutta Rambailla pystyy nyt kuitenkin lähtee levittämään Hakalle. Hakala kävelee siihen keskelle ja olipa. On se vaan tehokas. Olipa loistava laukaus. On se vaan tehokas. Laukaus. Ei auta muu sieltä. Nyt rankaisee sitten Gladiators todella nopeasti Urhoa. Siinä vähän meni juoksemiseksi Urhon nelikolla, kun viivassa oli niin paljon tilaa ja sinne piti lähteä paikkaamaan. Siitä aukesi toi sitten. Joo, ja siinä oli maa. Ja jätti painaa kaveri paikkaa. Oho, siellähän ollaan valava. Tuli mieleen tuosta Närhestä ja Urho ylivoimasta. Aikanaan kolmosdivarissa niin Keupaa vastaan, kun Närhi siellä pelasi. Ja oltiin ylivoimalla ja Keisanen huutaa, että älkää perkele päästäkö sitä Närheä siitä välistä. Ja aloitus lähtee eteenpäin ja Närhi välistä ja läpiajoon ja Kuneliuksen puikoista sisään. Ja rupat sä täällä niinku maalaan piruja seinille heti. Ei, kun silleen kävi aikana, ei enää. Turhaan lähti ehkä jättileikkaan tossa vielä keskelle, että olisi ollut baana auki. No nyt siellä sitten on hoppa. Se oli hieno hämyvä, kärkikarvaaja se pihalle. Se oli varmaan aika harjoiteltu kuvio. Kärkikarvaaja pihalle tuolla pikkulepillä. Nyt siellä sitten pääsee Liimakainen antamaan Närhelle painetta. Siellä Seppä toi kiekkoa sisään. Nyt sitten Riitasuo jälleen kerran. Nyt on Riitasuo läpi, jos katsotaan mitä kettu tekee. Ai! Työmyrä Kaasinen on siellä lyömässä reboundia sisään ja se on Kaasiselle kauden 10. täkää. Riitasuo jälleen kerran itse asiassa jotenkin näkymättömäksi itsensä tekee sinne Gladiatorin puolustuksen eteen. Mä en nähnyt kukaan puolustaa. Oliko Olsenbrygg, kun laittoi loistavan laserin. Jälleen kerran Riitasuo lapaa ja tässä nyt on tää, että Riitasuo on hakenut näitä syöttötäppiä tällä kaudella, niin vissiin ajatteli tossakin, että painetaan veskarin lavasta ripari siihen Kaasiselle ja Jarkko Kaasinen nostaa sinne kilpikään yläpeltoseen ja näin. Uskomattoman hienosti seurattu se tilanne. Olsenbrygg painaa semmoisen lämärin, että se varmaan Sissonen mennessä pyörähtää 360 jäissä, kun tuli niin kovaa. Ja nyt Hakala sitten istutti. Nyt istutti kyllä siellä. Oi, Gladiators-pelaajista Harmonen nyt puhaltelee hieman. Joo, johtuu ottaa kyllä happea tuon jälkeen. Mailla kamppailu siellä Salomäen Riitasuon välillä. Ja puhetta riittää kyllä, taas. Kyllä, ja nyt sitten antaa siis. Nyt antaa kyllä
Salomaan sen verran kova anto komposiitti, että kalahti tänne asti tuo ääni ja nyt... Ja viidellä kolmea vastaan, minkä? Onko viidellä kolmea vastaan? Ainakin helkkarin kovaa löi mailalla. Mutta joka tapauksessa Urho pääsi... Nyt kyllä, ai. Nyt täytyy kyllä nostaa hattua Rami Lahelle. Oli aivan maaginen alivoima-aloitus. Oli kyllä uskomattoman hieno. Mutta sen verran... Nyt hyvin löytää hämälle sitä Hilvennoisen. Nyt Riitasuo yritäpä uudestaan. Kyllä, vähän repöttää jälleen kerran. Siinä on mahdollisen irtaa kappali. Ai. Nyt se oli sentti tolpasta ohi. Nyt siinä. Osenbryg. Ja pamauttaa verkko pöllähtää, mutta väärältä puolelta. Ja Sissonen siellä nyt sukeltaa Sissonen, kun savu sukeltaa ja kiekon päälle. Ja saakin sen kaivettua itselleen. Kiitos. Sieltä löytyy Kymäläinen. Kymäläinen toimittaa maalille. Siellä on kuitenkin jälleen kerran siellä. Nyt lentää Kymäläinen bönöilleen. Mailakin lentää käsistä. Tilanne jatkuu sillä Kunelius. Nyt se nyt on jätti Sakina sektorista, herranjumala! Ja se painuu sinne alanahkaan. Tuli tätä sisäpiiri-infoa, että siellä voisi alanahassa olla tilaa. Ja en tiedä, menikö Liimataisen korvanappiin, mutta loistavasti Kunelius näkee Liimataisen siellä keskisektorista. Jätti 200 painaa kyllä sieltä sektorista sinne alabörsäkkään. Aika nasakan vedoa. Kyllä. Urho hallitsee kiekko omassa päässään, sillä Silvennoinen varakapteeni A. Merkillä laittaa hyvin sieltä pakkikaveri Seppä loistavasti. Herranjumala! Nyt se pamahtaa sinne postimerkkiin Sepakon kenkälaatikko. Sissonen kaksi kertaa putkeen yllätetty, aivan uskomattoman upea laukaus. Se on maalin tekijänä Juha-Pekka Kaasinen, velipoika, onko Jarkko Kaasinen, kun pamauttaa sinne Sepakon kenkälaatikkoon. Kyllä maalivahin piikkiin näitä laittaa. Ei todellakaan, oli kyllä varsinkin tämä jälkimmäinen aivan uskomattoman. Nyt maali. Siellä nojaillaan sitten laajassa, kun ei jaksa enää. Ja... Joo, nyt on kyllä... Ja ilma... mikä kaaliperhonen se tuo oli? Se otti siitä ensimmäisestä pelaajasta kimmokkeen ja... Kävi aika korkealla ja laskeutui aika nopeasti alas. Pirullisia laukauksia. Kyllä. Sisosella oli käsi tuossa rimaa yläpuolella, otti siihen vetoa ja munin laskeutui. Et sen verran se muutti suuntaa sitten. Oli. Joo. Silleen mä tuossa kun ajelin tänne hallille päin, niin Mikko Alatalo lauleli radiossa, että roppani kaipaa romantiikkaa sieluni jääkiekootteluita paikan päällä. Se on juuri. Näin Seppä lähtee nyt jalalla tuomaan. Nyt on tilaa sieltä keskeltä. Seppä tuo ottaa kärkimiina ja tuo loppuun asti yrittää etukulmasta kyllä. Ja Sissonen joutuu puuttumaan peliin nyt sille. Hyvää poikaa on kyllä Vilikin. On kyllä, tulee Freesilä jalalla Mister Helkama sieltä ja siellä on Seppä. Seppä toimittaa. Hyvää toimitus! Nyt on Kämäläinen pääsee sorvaamaan sitä maalin edestä pelin viiteen kaatteen. Rokottaa vanhaa seuraansa. Ollut erittäin freesillä jalalla tänään liikenteessä ja nyt se palkitaan. Kyllä nyt pelaa Seppä vanhoilla opeilla. Toiminta kiekkoa maalle, hyviä asioita tapahtuu ja siellä on Jaakko Hämäläinen ja sorvaa kiekon sinne alan muhkulaan. Tämä kaikki peli, jos haluaa niin päästä vielä mukaan tähän. Tällä hetkellä kiekko kuitenkin, nyt sammuu valot. En tiedä vai tuliko vaan kädet korkealla sitten taklaukseen, mutta en nähnyt itsekään, että tuliko se päähän, mutta sen verran tipahti kyllä korkealta, että näyttäisi siltä, että korkealle se suuntasi. Ainakin näyttäisi visiiri olevan missä sattuu, että eiköhän se sen verran kolahtanut vähän. Hyökkäys moottorista, jos mieli vielä päästä ja sieltä nyt sitten rohkea vasen pääsee liimuta. Hirveä pommi, en tiedä tuliko sieltä kipinää kiekon perästä. Hirveä, vaikka tuo rysty plörröä sitten. Nyt menee todella kovaa antamaan Virtanen taklasta ja näin sieltä saakin sitten. Miika Lahti kaivettua kiekon toimitus. Oi, kyllä sitten menee. En tiedä, oliko sillä skriiniä edessä, mutta aikamoinen. Se pomppasi tuossa lopussa. Mä en tiedä, kuka siellä urhopuolustajista jätti maaliedustan täysin pelaamatta. Että se maalin takaa periaatteessa hiipi tohon ja siitä chipillä sisään. Lahden Raimo painaa Silvennoinen sinne laitaan. Siellä on Sairanen menee auttamaan ja pikku norsu ja kyllä se alkaa näyttämään siltä. Nytkö päästään? Onko se siinä? Gol. Voi jätti. Mutta Moilinen. Onko Moilinen? Ei heitä Moilanen viimeistä voisilmäpullaa, mutta kyllä tämä Urholle menee loistavan kamppailun päätteeksi. Jälleen kerran 5-3 lukemin ja on nämä eeppisiä kamppailuja. Oho. Hienoja matseja. On kovia taisteluita ja jälleen kerran kotijoukkueen voittaa. Kyllä. Aivan fantastinen kiekkoilta. Jälleen kerran Urho tarjoaa ja Gladiators kyllä totta kai tarjoaa myös.